Tulkaa vaan yleisö tähän lähelle Saukontietä ja menkää sinne justiinsa näin. Erkki Jokelan johdolla tämä Loviisan Ruotsin yhtäältä tuleva mies ja siellä on myöskin tämä kaikkien aikojen pieni jonnikka, mikä Suomeen on tuotu. Se on LM vuodelta 40 ja Erkki Jokelalla on myöskin oma maatalousmuseo siellä Loviisan Ruotsin pyhtäällä. Ja sitten on tuo Mustolan Pekan HRD 177S ja tämä tulee Kärsämäeltä ja on osallisena myöskin tuossa konemiesten kilpailussa. Ja Hannu Haraldin omistama Lance Bulldog, jota itse Mr. Vanhempi Harald ajaa. Ja sitten hyppyvät setorit. Tuo on kiva Vesa tuo hyppykä. Eero, Arpeliuksen Eero Vihannista, siinä on myöskin R-malli 411 setori. Ei kun Fiatti menee sekaisin. Sitten tämä ihastuttava pikku Holder. Holder Mikkolan omistama ja siinä on niittovälineet mukana. Ja katsokaapa mahtavaa konttyä, Afrikkamalli kontty ja sitä ajaa itse Timo Lähdemäki Ylivieskasta. Ja poika Lähdemäki on sitten toisella Fordilla ja nämä isä ja poika ovat entistäneet mittavan määrän traktoreita. Ne ovat meillä myöskin tuolla traktorikentällä vastuuhenkilöitä. Martti Nikula ajaa tätä Kauko Nikulan ja Martin yhteisomistamaa Fortsan dieselmajoria, joka on hankittu 54 tuonne Ylivieskaan Visulan tilalle. Ja sitten tämä mielenkiintoinen Nuhuvi, nimeltään saa selvää, mutta Mauri siellä ajaa. Ja siellä on nuorempaa sakkia sitten kyytistä. Hannu Pelkosen Monty Super, aito brittiraktori. Ja sitten on Masseo Ferguson Multipoveri 35. Ja oikea aito saksalainen Reutsi eli Deutzi. Siinä on päkätistä oikein kunnolla. Ja tyylikkäästi ja arvokkaasti nämä omistajien entistämät traktorit. Ja Fordi ajaa siinä vähän säästövaloilla, kun on kirkas päivä, ja katsoo loppu toinen lankku. Ja lisää näitä ihastuttavia pikkuholdereita Kaarlo Ojala Kokkolan Käläfiältä. Ja tämä holderi on myöskin mukana koneviestin kilpailussa, ei Koukkikalle. Ja sitten Fortsan Dexta. Mistä päin tämä Dexta tulee? Käläfiän Dextoja aivan oikein. Ja Tiina Mäenpää. Ja Haapavedeltä Valmet 359D ja Tiinan itsensä entistämä Hautalan Hannun Setori Aiton Settiläinen ja Kauno on saanut taas tyytyläisiä. Kaunolla on niin hyvä hymy, että se väkisinkin tulee aina lavaa täyteen. Tuolla aploitetaan vaikka puolet maailmaa. Miten se Seppo sinunkin aploittaa sillä kärryllisen tyytyläisen? Näyttääpä valloittava. Lepposa on ainakin ilme. Ja hyvää kyytiä näyttää, kun iloiset. Sulla taitaa jousi olla pystyssä siellä, kun sua hymyilyttää koko ajan. Laurila Matti Raahesta on arvoitettu setormies ja pesäpallomies myöskin. Kakkoskoppari, sovitaan näin. Jaha, Pensoni siellä meinaa ottaa vähän kerrostia. Matka jo Suomen ennätys ajettu tällä 1042 kilometriä. Myöskin Niittykösken Aaron Setori on ollut tässä matkoajan Suomeen. Ja siinä meni Hämäläisen Villellä on tuunattu Valmetti ja Ville itse ajamassa. Erittäin siisti 148 Masseo Ferguson. Ja sitten Harjun Harri Ilari Pianista. Porsche Superilla ja Kalevi Kinliin tällä neliveto Valmetilla suoraan Kempeleestä. Erikoinen Valmetti, harvinaisuus. Häkkisen Ilpo tulee tuolla Porsche Juniorilla ja Rainer Skundberg Merves IF:stä.
Kasinkari ajaa kuin omaa massikkaansa konsana. Se on iso massikka 2680. Paavo Lomiaho on löytänyt hienon Norton Nexon vuodelta 60. Siinä menee siisti Fordi. Menee sieltä Rankkilasta, taisi olla tämä Fordi. Ja sitten Jukkosen penkki on nyt 3 dieseliä. Valmetilla. Ja tällä miehellä on ollut aina tämä Myllykosken Hannulla tämä hieno massikka 148. Ja kyytiläiset ovat tuttu. Tuomela Eino. Äärimmäisen varma setorimies. Setoreista ei aina niin väliä, mutta eikö ole fiksu setori. Tämä mies on ollut ikänsä lepsu ja polttaa pippua. Sille ei voi mitään. On ainoa Petäjäskosken lepsumies. Lasipyyhkiä toimii siinä sinun traktorissa. Hienosti toimi lasipyyhkiä. Ja lisää setoreita. Elomaa Erkki on kunnostanut maidon 55. Se on oikea vuksimalli tuo 55. Setoriveljet ja lisää setoreita. Löytyykö ääntä? Löytyy. Teemu Kini omistaa ja on todella upea traktori ja varmaan menestys Hittosista mukaan. Ja sitten tulee tuo iso Fordi 8100. Rankisen Aimo tulee sillä ja sitten tuossa on myöskin Rankisen Aimo toinen Fordi. Ja sitten arvoisa yleisö, arvon mekin ansaitsemme. Arvo Rekinen suoraan sieltä Tyrvänältä. Ja mitä se Olli Niemellä? Mitä se tappaa? Olli, hei, mitä sulla on mielessä? Et kai sä vaan emäntää on hakemassa täältä konepäiviltä. Eikö se ole löytynyt jo? Onko löytynyt? Meinaatko sä ihan avioliittoon? Ei, nää hyvä löysi tämä. Hieno homma, annatko sinä Hannu tälle siunauksen? Kyllä, minä suosittelen. Avioliitto on se yhteiskunnan perussolu. Kiitoksia, älä puolta Ollia kyytistä. Elikkä isä ja 5 veljestä. Ja ja tässä tulee viimeinen. Ei otti näin veljeksistä, mutta ei vähäisi. Ja lisää näitä teokseja tulee tässä näin. Aivan mahtavaa kokoelma. Tämä tulee Nivalasta ja on ollut alkuperäisenä koko ajan. Ja arvoisa yleisö, Matti Honka Raahesta ja hänen omistamana tuo Sisu, joka on meillä pääkuuluttamassa. Matti Lauri Hannulla on setorissa semmoinen putki, että se iskee tulta ja kakkua, mutta se Esa, onko Esalla tahoreita? On. Ja sitten tulee myöskin Kalle suoraan sieltä Savonmaalta. Ja toinen savolaiskuski, Eino menee siinä hienosti. Ja lisää näitä setoreita huomioon tänne. Mr. Mäki Kiiningistä, Erkki ja Sirpa yhdessä ja Sirpalla on hymy helmessä. Ja Mäki Karillakin on, nämä on Kiiningin setoreita. Ja Kaustisilta ajaa Rantamäen traktoria, Myllymäki ajaa aivan oikein. Ja sitten Nafil Kerro ja itse Kari Timonen on päässyt tähän nyt ajamaan. Ja hienosti on Nafiltilla nyt joukkoa. Siinä menee Kyllin Reijon Nafilti. Ja Seppo Laitala Nivalasta nelosnuhuvia hienosti entistetty. Ja lisää nelosnuhuveja Alholmin Karlo Nivalasta ja on mahtavaa hieno. Tuo on ollut Petäjäskoskella tuo nuhuvi ennen. Entinen Paanasen. Ja sitten, arvoisa yleisö, 4 veljestä. Onko 3 tällä kertaa? 3 on tällä
kertaa Jylängin veljekset, 3 veljestä ja 3 upeaa muuvia. 4 taitaa olla kaikilla. Ei oli siinä viimeisellä, oli 3. Ja saanko kertoa, tämä mies on Jari Ollanketo. Ajaa Nikulan setoria, ei raahi omallaan ajaa, kun se säästelee sen. Ja sitten hörähytään Kimmo vähän siinä tällä erikoismallilla V8. Ylivieskasta tulee tuo niittokone. Siinä saa muuten niittokoneen tyyppiä. Ja Pentin massikka menee siinä. Johtajalta tulee Hannu Virsiheimo tällä upealla massikalla ja saa uploadia. Ei uploadia. 500 palmetti tulee. Vanhat-Palmetin Kerholainen. Ja hyvä yleisö, lisää vyöryy. Tämä harvinainen Kase 1270. Niitä ei Suomessa monta ole. Ja on näiden päivien yksi erikoisimmista traktoreista. Kalevi Huiskonen omistaa sen tuolta Pyhäjoen Virttikoskelta. Kiiholappa on tuonut tuollaisen todellisen Suomi-traktorin. Eli Turko Valmetin 1102. Ja sitten Rantamäen herra ja rouva. Siinä on aito kaksiviitoinen P. Ferguson ja herra Rantamäki ajaa. Ja sitten rouva Rantamäki yksityisellä neutsilla ja aplodeja tälle rouvalle. Ja Hillukkalan Sepon Hiljatti on Jouni päässyt juonimaan sitä ja tyypiläiset ovat heti onnellisia. Ja vielä vyöryy traktoreita, ei ole toista kierrosta. Siinä on myöskin Mäyrän Maurin Ford 5-tonninen. Ja tämä Porsche tulee Pyhäjoelta, jos oikein muistan. Sanoppa nyt se perheen sukut, niin Impola, nyt minä muistan ikäni, Yppäristä ihan oikealta kylältä. Ja ex-puheenjohtaja Erkki Huttu. Ja päässyt aidon ranskalaiseen, antakaa Erkille uploadeja. Volvo niinkään asti entistetty, että sillä kelpaa ajella. Sitten tulee Taavettia. Heidi Brown 880. Ja Takalon veljesten Renault M71, aito ranskalainen Madame Francais. Ja sitten tämä David Brown, Pekkarikki ajaa ja Hesarit omistaa. Ja viimeisenä, mitä ollutkaan viimeisenä, siellä on vielä yksi traktori. Tulee Arja Nikula omistaa Setor 3011 ja ohjaksissa Auto Nikula. Ja viimeisenä tulee sitten tämä maailmanennätys, eli maailmanmestaruustraktori, eli Minneapolis MM ja uploadeja Jani Jokelalle Loviisan Ruotsin yhtäältä. Ja erikoinen peli, ei ole tosen ennen täällä Oulaisissa nähty. Ja tuo nyt nähdään ensimmäistä kertaa Minneapolis Moline ZTU vuosimalli 48. Kiitoksia traktorimiehet.